ja tervetuloa taas Edplays-kanavan tunnetuimpaan ja vanhimpaan pelisarjaan, nimittäin kaikkien rakastamaan Minecraftiin. Muistatteko semmoista TV-ohjelmaa kuin kaikki rakastavat Raymondia? Se oli kova ohjelma. Nyt me voitaisiin tehdä, että kaikki rakastavat Edplaysin Minecraftia. Viimeksi me saatiin pienen säädön jälkeen pystyyn meidän hieno portaali. Ja me ollaan tosiaan tässä aikeessa pelata tämä peli toivottavasti nopsaan läpi. Ja me lähdetään nyt kuulkaas käymään tuolla Netherissä. Otetaan noin obsidianit muuten messiin. Ja otetaan ihan läpällä tästä nyt itsellemme koordinaatit ylös tästä paikasta. Ja meillä on nyt kaikki mukana, niin me voidaan tarvittaessa tuolla toisella puolella tehdä jokin toinen portaali meille ja katsoa, että mihin me päädytään sen avulla. Se voisi olla aika hauskaa, eikö vain? Meillä on nyt kaikki mukana, mitä me tarvitaan. Meillä on vähän blokkeja, joiden avulla me voidaan kaivaa tiemme eteenpäin. Ja joo, eiköhän se ole aika kulkaas mennä tästä järkyttävän kokoisesta portaalista. Ja nyt me nähdään ensimmäistä kertaa, että mihin se meidät vie ja oh my god. Okei, maailman surkein mesta. Maailman surkein paikka. Au, mä sokeudun. Okei. Hyviä uutisia ensinnäkin, koska kyseessähän on vaan ja ainoastaan mikäs muukaan kuin Enderman biome. Ja vaikka mä tästä uudesta Netheristä en hirveästi tykkää, niin tavallaan tämmöiset pienet jutut, ne kyllä nopeuttaa tätä meidän prosessia huomattavasti. Muun muassa Endermanien metsästys on ollut yksi viheliäisimmistä ohjelmanumeroista, mitä minä tiedän. Ja te kaikki tiedätte myös sen varsin hyvin, että se ei ole ikinä kivaa. Joten siinä meni mun yksi tortsi, jota yritin säästellä. Mä nyt vähän suojaan tätä, koska se ei olisi mitenkään epätavallista, että täältä joku gästin mokoma tulisi ja vetäisi mua dunkkuun ja ampuisi tämän portin rikki. Meillä on kyllä Flint and Steel täällä myöskin mukana juuri tätä varten. Onko meillä lapiota? Me ei tarvittu koskaan tehdä lapiota, joten otetaan tosta noita nyt veke. Noin, me päästään sinne äkkiä sitten, jos tarvitsee. No niin, hei! Siellä onkin ensimmäinen Enderman jo. Loistavaa. Okei, ensimmäinen tehtävä. Mä en halua tuhlata aikaa Endermanin kanssa taisteluun tässä vaiheessa vielä, vaan mä haluan lähteä saman tien etsimään sitä Nether Fortressia. Joten me voitaisiin tehdä nyt niin, että me laitetaan tähän tämmösiä, niin me tiedetään. Ja lähdetään, otetaan itse asiassa heti ensimmäisenä tästäkin screenshotti, niin me tiedetään tasan tarkkaan, missä se meidän portaalimme on. Ja lähdetään vaan niinku, vähän niinku suoraan tuon portaalin suuntaisesti tänne päin. Siellä toisella suunnalla oli laavaa, laavan meri, ja me oletaan, että sieltä me ei sitä löydetä. Joten lähdetään tänne päin. Ja tästäkin on tietynlaisia ohjeita. Mä joskus kattelin jotain YouTube-tutoriaaleja, miten löydät Fortressin mahdollisimman nopeasti, jos yrität jotain speedrunia tehdä. Ja mä oon jo unohtanut ne ohjeet, ja ne oli itse asiassa aika monimutkaiset mun kaltaiselle idiootille, joten ne ei oikeastaan auta mua nyt yhtään tässä. Miksi mä nyt laitan näitä tänne? Laita toi blokki tohon. Ja tehdään tästä nyt meille jonkinlainen reitti. Mä haluan mennä niinku kohti suoraan eteenpäin. Okei, tuolla on noita villisikoja, jotka haluu tuhota mut. Ja me nyt kiivetään tässä suoraan vähän suosiolla ylös. Täällä on tosiaan nyt varmaan näitä. Jes, täällä on näitä tyyppejä, joiden kanssa voidaan tehdä kauppaa. Ja samalla voidaan itse asiassa tehdään nyt heti vähän kauppaa näiden kanssa. Katsotaan, minkälaisia diilejä meille tulee tässä. Meillä on tää tallennus nimittäin mennyt ihan liian hyvin. Niin katsotaan, miten meidän käy. Mitä sieltä heitetään? Heitetäänkö yhtään mitään? Anna tulla. No hei, sieltä tuli obsidiaani, joka on itse asiassa ihan kiva. Toivottavasti löydetään joku vajavainen portaali, niin me voidaan tehdä meille uusi portaali. Kato! Mitä hemmettiä tää tuuri 3 heitit mulle? Ensimmäisellä yrittämällä, kun mä teen sunkaan täällä kauppaa, niin sä heität mulle 3 noita. Juu, okei. No käy mulle. Sieltä tuli nahkaa, sitä me ei tarvita. Herra jumala, mikä tuuri! Tää siidi on ollut aivan käsittämätön, tyypit. Tää siidi on ollut ihan crazy. Tässä ei ole mitään järkeä. Mä nyt käytän kaikki nämä kullat tohon. Me sitten löydetään sitä kyllä varmasti lisää. Tää nimittäin antoi meille jo 3. Mä muistan, mikä se on se prosentti, että milloin ne, miten ne antaa niitä, mutta
oliko se 1/20 tai jotain se todennäköisyys sille, että ne antaa. Ja aika hyvin me saatiin jollain kolmannella tradeilla. Saatiin sieltä toi Fire Charge. Ja mä nyt en tiedä, että saattaa nyt mennä vähän hukkaan nää. Ota siitä. Anna mennä. Anna mennä. Take it. Droppaa mulle jotain hyvää. Droppaa mulle jotain todella spessua. Mä paljon, oh my fucking god! Mitä ihmettä? Antakaa joku Dreamille tää siidi. Eka tämmönen Big Bandi, mikä me kohdataan, niin droppaa mulle 7 noita. Mulla on 7 enderpearlia. What? Mä en enää montaa tarvi. Eikö siinä tarvi 12 yhteensä siihen? Siellä saattaa olla 1-2 valmiina. Mä ikinä muista sitä lukemaan, olisiko se niin. Ja sit tota, tarvitaan Blaze Rodeja 7 ainakin. Ehkä joku 10 olisi hyvä olla varuiksi. Ja wow. Ensimmäinen, jonka kanssa me tehdään täällä kauppaa, niin droppaa mulle just se, mitä mä haen. Ei oo totta. Ei oo totta. Anna vielä, anna vielä. Niin me ei edes tarvii rupea mäiskimään noita Endermaneja. Joo, sä heitit mulle tota prikkiä, jota siellä Nether Fortressissa on. Nyt näyttää siltä. Hei, kultainen arrovi. Noita voidaan tarvita, tai oikeastaan tarvitaankin endissä. Oh my god. Vielä. Siinä on viimeinen. Se on mun viimeinen kulta. Sä pystyt heittämään mulle vielä yhdet. Meidän ei kyllä kovin montaa Endermania tarvii tässä saveissä tota, piestä. Ei, Splash Potion of Fire Resistance. Tää on itse asiassa aika hyvä. Jos me satutaan tippumaan laavaan, niin toi voi olla meidän pelastava enkeli. Jos mä ehdin heittää se. Mä en ole ihan varma, miten toi toimii. Noi heitettävät ja juotavat, niiden kanssa tulee aina vähän semmonen, että mites tää nyt menikään. Okei, loistavaa. Sitten jatketaan Fortressin etsimistä. Mä haluaisin jatkaa tässä sillä viisiin, niin kuin mä aluksi ajattelin. Eli me mennään vaan etiä. Se on tossa. Se on tossa. Mitä tää on? Mä löysin Fortressin jo. Mä löysin sen jo. Ei gästiä vielä muuten missä, jinx. Joten nyt sitten tehdään tähän kahden leveä tämmönen, että päästään varmasti turvallisesti tämän laavan yli. Ihan siis. Mä oon manannut netheriä, uutta netheriä, joka kerta kun mä oon tätä pelannut, koska mikään ei tunnu löytyvän ikinä millään, mut nyt me saatiin heti loistava diili tehtyä. Meillä on 7... Fuck. Hei. Menehän nyt siitä. Älä heittele mua tolla tavoin. Sä oot julma. Sä oot kohtuuton, okei? Okay? Anna mun nyt olla, please. Voisiko se tippu tonne laavaan? Mä menen nyt tänne turvaan, okei? Okay? Nää on todella ärsyttäviä. Sinne meni. Saatiin vähän lihaakin siitä. Kiitos. Nyt vielä sen pentu, mikä tuolla poikanen, joka kävi mun kimppuuni. Joo, no niin, mistähän mä olin puhumassa? En mä tiedä. Siitä, että mulla on ihan järjetön säkä tässä pelissä. Tässä ei ole mitään järkeä. Okei, se lähti karkuun. Makka. Tiesit paikkasi. Mut joo, ei tässä ole mitään järkeä, tyypit. Siis antakaa joku tää seed dreamille, että tässä ei ole mitään järkeä. Tää on ihan sairasta. Me löydettiin tää paikka heti. Ja ei näin vaan käy. Mä oon siis tosiaan, joo, sitä mä olin puhumassa. Mä oon kironnut tätä saakelin netheriä nyt updatein jälkeen, joka kerta kun mä oon tätä pelannut. Ja siis, ei näin vaan käy. Ei näin oikeesti käy. Sit vaan kiivetään tonne sillalle ja lähdetään etsimään Blaze Rodeja. Wow, ihan älytöntä. Aivan siis. Ei. Mä en tiedä, onks tää unta. Nipistäkää nyt joku mua. Tässä menee ihan liian kauas, mä kaivan tieni ylös, joten mennään suoraan vaan tämmösen tornin avulla. Ja todella toivon, että täältä ei nyt yllätä joku gästi. Mä en tiedä, missä ne oikein on. Vaikka mä tuossa vähän niinku yritin jinksailla sellaista esiin. Nyt me ollaan pelin mukaan Fortressilla. Nyt kun päästäs siihen typerälle sillalle vielä. No niin. Now we talking. Tiedätkö, mikä meidän pitäisi tehdä nyt tässä vaiheessa? Ehdottomasti vene, jonka avulla me voidaan tiputtautua korkealta alas, koska se on osoittautunut aika hyväksi keinoksi tulla alas korkeista paikoista nopeasti hakemaan, jos vaikka tippuu Blaze Rodeja alas, niin kuin hyvin usein tuntuu käyvän. Tietenkin kun mä tarvisin nyt jotain, millä mä hakkaisin noita, voiko obsidianista tehdä kirveen? Miksei obsidianista voi tehdä kirveen?
Mä teen pari puukirvestä. Mulla tarvitsisi myös olla, hei, kilpi. Miten mä nyt en yhtään miettinyt tätä hommaa? Tiedättekö, milloin käy näin? Silloin, kun mä tuun tänne ilman sen kummempaa suunnittelua ja ilman, että mä seurailen kommentteja, jotka auttais mua niissä perusjutuissa. Graveli saa lähteä mäkeen, sille me ei tehdä yhtään mitään. No, ehkä me... Ehkä me tästä nyt selvitään. Kilpi olisi oikeasti ollut tosi jees. Mä en tiedä, mikä muhun on mennyt, kun mä en edes ole ajatellut koko asiaa. Mutta kaeppa tämä tästä. Tää ei ole yhtään hyvä juttu, että mä laitan sen tonne alas, koska se tiputtaa ne tonne laavaan. Joten lähdetään suoraan menemään. Mä en tuhlaa näitä mun kallisarvoisia työkaluja siihen, että mä taistelen jonkun kanssa, joka tiputtaa jotain jonnekin, mistä mä en sitä ikinä tuu saamaan. Okei, nyt täytyy olla sitten varovainen, että mä en eksy tänne. Tuolla on kolme tyyppiä, jotka on kaikki mun kimpussa, ja tämäkin vielä. Oh no, tää ei ole nyt yhtään hyvä juttu. Tää ei ole yhtään hyvä. Mä olen tyytyväinen tähän, miten tää nyt tulee menemään tässä. Tuolla on noita viterukkeleita, viterskelejäkö noin nyt on. No, niitähän ne. Anna vaan. Hop. Se meni jo rikki muuten toi mun. Näiltä tulee semmonen aika viheliäinen kirous nimittäin. Mä joudun nyt käyttää mun timupikki. Tää on vähän surullista, mä tiedän. No sieltähän se kirous tuli. Ja nyt meikäpoika on tulessa. Ja mä oon muuten oikeesti myös samalla kusessa. Pienimuotoisessa sellaisessa. Oh no. Mihin mä pääsen turvaa? Tänne. Herregud. Äkkiä tänne. Katsotaan, täällä ei ole ketään. Ja Timua. No hei. Okei. Vastaus on löytynyt. Me ollaan turvassa. Me löydettiin Timua ja mehän tehdään meille, kuulkaas, Timumiekka. Ja meillä on täällä kultaakin. Loistavaa. Hyvä. Kaikki kääntyykin ihan hyvin päin. Sit kun vaan löydettäis ironia jostain tämmöisestä arkusta, niin se olisi tosi upeeta. Koska sit me voitais luikauttaa meille siitä kilpi. Sitä mä vähän niin kaipailin siinä. Loistavaa. Okei, tää meni itse asiassa ihan täydellisesti. Mä en edes muistanut, että täällähän on tämmösiä kivoja juttuja, kuten arkut. Laitetaan noin veke. Mä en tee varmaan noille prikeillä yhtään mitään. Olisiko tää hyvä olla tossa hollilla? Kyllä varmaan. Me voidaan juoda tää vesi läpällä. Miksei vedestä voi saada HP? Vesi pitää ihmisetkin hengissä. Miksei se pidä tätä steveä hengissä? Ei pysty käsittämään. Okei, käytetään myös tuota kirvestä. Puinen kirves ei kauaa kyllä sodassa kestänyt. Koitetaan settiä semmonen spavneri. Musta tuntuu, että tää on paljon helpompaa siinä, kun meillä on spavneri. Tuo vasemmalla oli mä näin. Anna vaan. Mä käyn vähän katsomassa, löydäks mä täältä jostain muualta niitä. Täällä oli ne kolme tyyppiä muuten ilmassa. Mä samalla yritän etsiä vähän arkkuja. Olisiko täällä spavneri nääs? Tässä oli ne kolme, mutta ne aina hävii johonkin. Ei näkynyt spavneria tossa. Lähetään tänne päin. Täällä olisi arkku. Ihan todella vaarallinen paikka. Herranen aika sentään. Mä nyt teen tähän tämmösiä turvatoimenpiteitä, että mä en tipu. Noi seinät on vaan ja ainoastaan sitä varten, että mä en ehkä tipu. Noin. Täällä on myös niitä typeriä skelejä aina jemmassa. Aha, täällä on kaikkea tämmöstä. Tossa kun mä äsken tein ton. Just okei, okay, mä vedin siis ympyrän. Täällä on umpikuja. Kun mä halusin löytää sen spavnerin. Mennään syvemmälle, jos päästään. Joo, ei kyllä, me mennään takas tänne. Me lähdetään kohtaamaan nyt ne. Ei tästä tuu muuten yhtikäs mitään. Täällä on myös... Ei. Tästä me voidaan seurata... Ups, wow, okei. Okay. Kaikki hyvin. Täällä oli arkku. Kultaa. Joo, miekka, joka menee nopeasti rikki, mutta... Se on sit hyvä olla siinä, kun me taistellaan. Tää mun tekis mieli heittää tästä alas. Okei, tässä oli äsken yksi, joten niitä voi tosiaan spawnailla vähän minne sattuu. Mut spawneri! Sen kun löytäisin, kuulkaas, mä kuulen viterskelen. No tää tähän löytyy ensimmäinen uhri. Joo, älä mua polta. Me saatiin ensimmäinen sieltä, let's go. Syödään, meillä on onneksi ruokaa tarpeeksi, mä oon valmistautunut hyvin. Meillä on nyt yksi blaze rodi. Tähdätäänkö 10? Musta tuntuu, että se voisi olla aika hyvä. 14 saa 7. Ehkä se 14 oli sit se, että
olettaisi, että löytäisi parilla silmällä. Viimeis, kun mä pelasin tämän läpi sille mahdollisimman nopeasti, niin siinä kävi silleen, että mulla meni tyyliin kaikki ne mun jutut rikki siinä metsästyksen aikana. Se oli todella viheliäinen homma. Joo, näkyykö täällä mitään? Ei, tää vaan päättyy. Tähän tulos kultanugettei. Okei, tää tallennus menee oikeasti liian hyvin, ystävät. Joten nyt sitten kaikki rukoukset ja kaikki ylemmät voimat, kuunnelkaa meitä ja suokaa meille nyt oikeasti turvallinen ja hyvä runi. Runi, jonka Eetu läpäisee. Okei. Mennään nyt tosta noin tänne. Niitä spavnaa jotenkin mun mielestä liian vähän. Ja mä en löydä se, mä oon vieläkään löytänyt spavneria. Tuolla on ihan sikana noita skelejä, joiden kanssa mä en todellakaan haluaisi alkaa tappelemaan, kun ne tulee aina kimppuun. Missä kaikki niinku spavnerit on? No jossain tuolla syvällä varmaan. Kyllä ne taitaa kulkaas tossa Ei, kyllä me ollaan tuollakin. Oho. Meidän täytyy jatkaa etsimistä. Okei, tiedättekö mitä? Meidän täytyy vaan mennä syvälle. We need to go deeper. No, tuolta löytyy kuulkaas spavneri. No niin, ja tosta. Oh no. Oh no. Tää ei näytä hyvältä. Okei, okay, you know what? Mä lopetan tän jakson nyt tähän. Me jäädään jännittämään, miten Eetu käy ensi kerralla. Ilman kilpeä, pelkästään ruuan varjolla. Ehkä me voitais käyttää tätä fire resistancea tossa, kun me ruvetaan taistelemaan niiden kanssa. Mä en tiedä. Siinä kun te näette näitä jaksoja, niin ne on kaikki nauhoitettu putkeen. Mä en voi turvautua teidän apuihin kommenttikentissä, joten pahoittelut siitä. Eetun täytyy nyt selvitä tästä taistelusta aivan itse. Kiitos, että katsoitte. Etikä ylöpäkkö, jos tykkäsitte. Ja ensi kerralla me vedetään noita turpaa. Ja ensi kerralla me lähdetään täältä menemään, koska meillä on kaikki noin blaze rodit kasas, mä lupaan. Ja sit me ei enää ikinä tarvitse tulla netheriin. Mutta kun haetaan sieltä endermanet loput silmät ja boom. Me ollaan matkalla endiin. Ennätysajassa. Tää let's play menee alle 10 jaksossa läpi. Se on mun tavoite. Alright, ensi kertaan tyypit. Moro.